Hei, tässä on Marianne ja vieressäni Riikka. Me vähän tänään tässä iltahartaudessa mietitään lupauksia, Jumalan lupauksia. Me eletään nyt ihan tosi kaunista kesän aikaa ja talven pimeys ja routa on kääntynyt kesän valoon ja vehreyteen. Ja koen, että sen kylmän talven jälkeen, kylmän pitkän talven jälkeen, niin tämä kesä on kuin lupausten täyttymys. Muutenkin meidän elämämme aikana niin meille annetaan monenlaisia lupauksia. Ja maailma on täynnä kaikenlaisia lupauksia. Osta tätä tai tee tuota, niin elämän tilanteesi paranee tai laatusi paranee tavalla tai toisella. Valtiot sopii erilaisia sopimuksia keskenään, muun muassa rauhansopimuksia. Ja kuitenkin totuus on, että monet sydämet tässä maailmassa myöskin särkyy pitämättömien lupausten takia. Meille luvataan asioita ja me itsekin ollaan luvattu asioita, joita emme ehkä ole pystyneet pitämään. Me eletään semmoisessa särkyneessä maailmassa. Jumala on kuitenkin toisenlainen, onneksi. Ja hänen lupauksiinsa me voidaan luottaa ja hän pitää lupauksensa. Ja Raamatun lehdiltä löytyy satoja lupauksia ja me ollaan nyt Riikan kanssa joitakin niistä poimittu sieltä semmoisia, jotka on meitä nyt erityisesti jotenkin puhutelleet. Riikka, mitäs sinä olet löytänyt? Psalmista 147, jakeen 3. Hän parantaa ne, joiden mieli on murtunut. Hän sitoo heidän haavansa. Seuraava on Jesaja 40, jae 10. Älä pelkää, minä olen sinun kanssasi. Älä arkana pälyille ympärillesi. Minä olen sinun Jumalasi. Minä vahvistan sinua. Minä autan sinua. Minä tuen sinua vakaalla, lujalla kädellä. Ja sitten ensimmäisestä korinttilaiskirjeestä, luvusta 10, jae 13. Teitä kohdannut kiusaus ei ole mitenkään epätavallinen. Jumalaan voi luottaa. Hän ei salli kiusauksen käydä teille ylivoimaiseksi, vaan antaessaan teidän joutua koetukseen, hän samalla valmistaa pääsyn siitä, että niin voitte sen kestää. Joo, ja minä olen sitten kanssa muutaman lupauksen sieltä valinnut. Ja ensimmäisenä Matteus 28, hyvin tuttu jae meille. Minä olen teidän kanssanne kaikki päivät maailman loppuun asti. Johannes 3,16. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Ja ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä, luvusta 1 ja 9. Jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa kaikesta vääryydestä. Jumala ei ole luvannut meille Raamatussa sitä, että meidän elämä olisi vapaa kaikista vastoinkäymisistä ja pettymyksistä ja sairaudesta ja huolista. Sitä hän ei ole luvannut, mutta hän on luvannut sen, että hän, maailmankaikkeuden luoja ja meidän taivaallinen isä, on meidän kanssa kuitenkin joka hetki, maailman loppuun asti, kaikessa siinä, mitä elämä tullessaan tuo. Ja tämä on kyllä valtava lupaus ja se tietoisuus siitä, että emme ole yksin niiden elämän kipujen ja pettymystenkään keskellä. Raamatun monet henkilöt ja heidän elämän kertomuksensa puhuu tästä Jumalan uskollisesta rakkaudesta. Elämä asetti monelle heistä haasteita siihen, että miten he Jumalaan pystyivät luottamaan. Ihan vain muutamia mainitakseni, Abraham ja Joosef ja vaikka Maria.
Ja niitä elämän tarinoita voi sieltä Raamatusta lukea, mutta yhtenä punaisena lankana siinä on Jumalan uskollinen rakkaus ja lupausten täyttyminen. Ja Jeesuksen läsnäolo omiensa elämässä niin on yksi semmoinen Raamatun keskeisimmistä lupauksista. Ja sitten semmoisiin ydinlupauksiin kuuluu myöskin lupaukset syntien anteeksi antamisesta ja iankaikkisesta elämästä. Me tarvitaan vapahtajaa, sillä tämän maailman lupaukset, niin kuin me itsekin olemme, vajavaisia. Ja Jumalan lupaukset kantaa meidät sinne taivaan kotiin ikuiseen elämään saakka. Ja rukoillaan yhdessä Riikan johdolla. Rakas taivaallinen Isä, kiitos sinulle kaikista niistä lupauksista, jotka olet meille Raamatun kautta antanut. Olet luvannut olla meidän kanssamme kaikissa elämämme vaiheissa, johdattaa meitä ja varjella meitä. Kiitos, että voimme luottaa sinuun kaikissa elämämme tilanteissa ja että lupauksesi ovat tänäänkin totta. Kiitämme sinua siitä, että lupaat antaa meille rauhan ja että voimme löytää levon ja turvan sinussa. Kiitämme sinua lupauksesta, että mikään ei voi erottaa meitä sinun rakkaudestasi, joka on Kristuksessa, Jeesuksessa. Herra, kiitos siitä, että olet luvannut antaa meille viisauden, kun sitä pyydämme, ja että ohjaat meidän askeleitamme. Kiitämme sinua siitä, että olet luvannut kuulla meidän rukouksemme ja vastata niihin rakkaudessasi ja viisaudessasi. Kiitos, että lupauksesi ovat meidän ankkurimme ja turvamme, ja että voimme luottaa niihin kaikissa elämämme tilanteissa. Auta meitä muistamaan ja pitämään kiinni näistä lupauksista joka päivä, ja anna meidän elämämme heijastaa sinun uskollisuuttasi ja rakkauttasi. Jeesuksen Kristuksen nimessä me rukoilemme. Aamen. Kiitos tästä hetkestä ja oikein levollista yötä sinulle.